Roman Jeremenko. Gucci. Joo, nyt tulee Hassi pois irlantilaiselta ja pallo on maalissa. Teemu Pukki tasoittaa tämän ottelun aivan yhtäkkiä. Ensin iskee Tim Sparv ja sen jälkeen Teemu Pukki onnistuu viimeistelemään 2-2. Ja kun vain vajaat 24 minuuttia on pelattu, niin jo 4 maalia on tässä ottelussa nähty. Ja se on Teemu Pukin maajoukkueuran toinen osuma. Ja onneksi nyt Suomi onnistuu nopeasti kuittaamaan nuo 2 takaiskumaalia. Tässä se vielä tulee. Onpa melkoinen hassi pohjois-irlantilaiselta. Pukki on siellä kilometrin verran paitsiossa, mutta mitä väliä kun se on vihreäpaitainen pelaaja, joka tuon pallon taaksepäin syöttää. Syntipukki tällä kertaa Steven Davis. Anteeksi, ei olekaan, vaan se on Chris Brunt, joka tuon pallon laittaa ja tajuaa kyllä saman tien. Ja kyllä kylmä viileästi laittaa tolvan kautta pallon maaliin Teemu Pukki. 2-2.